Mä nauhoitan nyt tällä kertaa niin ihan tällä kännykän kameralla ja koska oli teknisiä vaikeuksia se bambuser. Mä asun niin syrjässä, että se bambuser pätkii välillä. Kokeillaan nyt tällä tekniikalla. No niin, nyt mä pääsen itse asiaan. Eli mä tänään ajattelin puhua semmosesta aiheesta, kun tästä kaikki tietää, niin kun mä lueskelin tän, mä en muista mikä se kaverin nimi, joku Jarno Saarinen tai jotain tämmöstä, siis tää Helsingin poliisin kaveri, joka kirjoitti tonne blogin, missä se kävi läpi tätä vastakkainasettelua suvakit vastaan rasistit. Ja mä ajattelin kertoa teille sen, että minkä tähden siis vasemmisto ei suostu keskustelemaan lainkaan. Eli suvakit, se ei ole pelkästään vasemmisto, mutta siis tämmöinen liberaalisto, mutta etenkin vasemmisto, osa muistakin. Kuuluu tähän suvakkien joukkoon ja minkä takia he ei suostu keskustelemaan niin sanottujen rasistien kanssa. Ja tämähän on loppujen lopuksi ihan järkevä syy. Ja se järkevä syy ei tietenkään ole se, minkä nämä suvakit sanoo siihen sen siksi syyksi. Nimittäin mä voin lyhyesti sanoa sen syyn, ja sitten sen jälkeen mä voin käydä vähän läpi tarkemmin sitä. Eli siis se todellinen syy siis siihen on se, että minkä takia suvakit ei ole valmiita keskustelemaan niin sanottujen rasistien kanssa, on se, että heillä ei ole, he ei voi. Ja se, miksi he ei voi, johtuu oikeastaan yksinomaan siitä, että heillä ei ole argumentteja. Että näin surullisesti tämä asia sitten kuitenkin loppuviimein on. Että se heidän kantansa ei kerta kaikkiaan kestä tarkastelua. Ja tämä johtuu siis erinäisistä syistä. Yksi niistä syistä on siis se, että he väittää, että ei ole olemassa siis mitään muita rotuja kuin yksi ihmisrotu. Tämä väite ei lainkaan kestä tarkastelua. Toinen väite, vastaava väite, ei suoranaisesti liity tähän, mutta on tämä väite siitä, että sukupuolilla ei ole eroa. Myöskään tämä väite ei lainkaan kestä tarkastelua. Ja tämä koko kuvio loppujen lopuksi perustuu siihen, että tämä niin sanottu liberaalisto on ottanut tämmöisen kahtalaisen tehtävän itsellensä. Eli hänen kahtalainen tehtävänsä on siis yhtäältä se, että he pyrkii suojelemaan kaikkia tämmöisiä etnisiä vähemmistöjä, niin sanottua valtaväestöä vastaan. Ja se toinen tehtävä, minkä he on ottanut itsellensä, on siis tämä, että he haluaa myöskin siis sekoittaa maailman väestöt toisiinsa niin kuin tämmöisellä erirotuisten ihmisten avioliittojen kautta pitkällä aikavälillä, jotta he pääsisivät siihen tilanteeseen, joka he väittää olevan jo voimassa, joka on se, että ei ole ihmisrotuja, on vain yksi ihmisrotu. Eli tavallaan he väittää tosiasiaksi sen heidän tavoitteensa, mihin he tosiasiallisesti pyrkii. Joo. No nyt sitten tähän liittyy, koska tähän järjettömään oletukseen siitä, että ihmisryhmien välillä ei ole eroja, niin totta kai on, niin ei he voi keskustella tästä aiheesta, koska siis jos ruvetaan käymään läpi siis ihan mitä tahansa asioita, että ruvetaan käymään läpi kulttuurieroja, ruvetaan käymään läpi biologisia eroja, niin näitä löytyy ja ne on merkittäviä. Ja ne on siinä määrin merkittäviä, että niillä on ihan merkittäviä yhteiskunnallisia seurauksia. Että
mun ei varmaan tarvitse kenellekään sitä sen pidemmin selittää, että minkä takia muslimien, siis tämä islam-uskonto, on itsessään aivan katastrofaalinen. Mutta mä lyhyesti heitän tähän nyt jotain kuitenkin sen ongelmia. Sen mukana siis naisen asema islamissa on ali-ihmisen asema. Naisilla ei ole siis täysiä oikeuksia ja siis heidän sharia-laissaan mun ymmärtääkseni siis miehen sana vastaa 3 naisen sanaa. Eli esimerkiksi raiskaustapauksessa niin pitäisi olla 3 naista, jotka todistaa sitä yhtä miestä vastaan, että tämä on raiskannut, niin sitten oltaisiin vasta tasoissa. Eli mä en nyt tiedä, mä en tunne niin tarkkaan sitä tulkintaa, että pitäisi olla 3 vai 4 naista todistamassa sitä raiskausta, että se voidaan todeta. No joo, tässä nähdään suoraan siis, että tämä on yksi näistä esimerkkeistä. Toinen asia yleisesti ottaen on siis se, että islamin uskossa on siis tämä, mistä mä sanoin aikaisemminkin. Ja tämä on sellainen asia, joka mua itteni raivostuttaa. Eli siis siinä on, niin kuin sanotaan, että tämmöinen kansallissosialismi pahimmillaan, jos se menee äärimmäisyyteen, niin siinä tulee nimenomaan tämä ajattelu. Siinä tulee tämä rotuhierarkia-ajattelu. Että katsotaan, että nämä ryhmät on niin kuin näitä ylempiarvoisia ihmisiä ja nämä on niitä ali-ihmisiä. Niin islamissa on juurikin tämä. Islamissa on juurikin tämä siis siinä muodossa, että islamilaiset on se yli-ihmisten, parempien ihmisten joukko. Ja sitten on 2 sorttisia ali-ihmisiä. Ja näitä 2 sorttisia ali-ihmisiä on siis nämä abrahamilaiset, eli siis kristityt ja juutalaiset, jotka on vähän vähemmän. Siis ne on tämmöisiä ali-ihmisiä, joilla on jotain oikeuksia, eli jos ne maksaa siis veroa näille islamilaisille, eli siis tavallaan niin kuin mafian kiristysmaksua, niin kuin suojelurahaa, niin ne saa sitten jollain lailla elää. Nämä ei saa kantaa nämä kristityt ja juutalaiset aseita, ja heidän pitää totella näitä islamilaisia ja niin poispäin. Islamilaiset saa tietenkin kantaa aseita aina. Mutta tässä on niin kuin tämä, tästä nähdään siis tämä asetelma, okei. Sitten on tämä toinen ryhmä, joka on tämä ei-abrahamilaiset, eli muunuskoiset tai ateistit tai satanistit tai mitkä hyvänsä pakanistit, asatrut muut, no niin. Niin tämä ryhmä, niin nämä on henkipattuja, että niillä ei ole mitään oikeuksia. Ei mitään oikeuksia. Eli heidätkö henkipatto tarkoittaa sitä, että saa tappaa tavattaessa. Ja tässä on kysymys juuri tästä nimenomaisesta asiasta. Ja nyt tämä on niin kuin jo itsessään siis, te ymmärrätte miten ongelmallisia asioita nämä on. Että jos niin kuin islamin uskoiset haluaa perustaa, siellä on monia, jotka sanoo, mä oon nähnyt näitä länsimaihin muuttaneita, mitkä on sanoo, että länsimaihin muuttaneita, siis niin sanottuja pakolaisia tai muita muslimisiirtolaisia, niin saattaa aina sanoa näitä, että heitä nyt välttämättä tämä demokratia nyt niin hirveästi häiritse, mutta tää oli yksi nuori poika, sanoi, että eihän tämä nyt niitä, kyllä hän voi elää tässäkin järjestelmässä, oli Ruotsissa, mutta jos hän saisi päättää, hän saisi valita, niin hän valitsisi tietenkin sharian. Ja tätä ilmiöä on nähty muissakin maissa, että näitä sharia-lain haluajia kyllä riittää. Ja siis tämähän on täysin yhteensovittamatonta eurooppalaisen yhteiskunnan kanssa. Missä ensinnäkin siis naisilla on tasa-arvoiset oikeudet miehiin nähden. Ja toisekseen sitten tämä, että eurooppalaisessa yhteiskunnassa ei missään tapauksessa katsota näin, että voidaan tämmöisten uskontojen perusteella yleisessä tapauksessa rajoittaa toisten oikeuksia ja vapauksia. Ja tässä mielessä tämä on siis mun mielestä ihan puhtaasti tämmöinen yhteensovittamaton kulttuuri.
Ei tämmöistä kulttuuria voi sovittaa yhteen eurooppalaisuuden kanssa. Ja tämä on se keskustelu, mitä nämä suvakit ei halua käydä. He vaan niinku hokee islamofobiaa, että jos sanoo mitä tahansa tämmöisiä asioita islamista, niin ne sanoo, että olet islamofobi ja olet paha ihminen eli rasisti. Ja sen takia heillä on tämmöiset niin kuin helpot ja löysät sloganit näihin asioihin, koska jos nyt ruvetaan käymään läpi, niin he häviää näissä asiakeskustelussa 6-0 tai 16-0. Koska siis argumentit ei lainkaan heidän puolellaan. Islamissa on paljon muutakin pahaa, josta osa kuuluu suoraan islamia, osa vaan kuuluu niihin kulttuureihin, missä islamiin uskotaan, niin kuin tämä naisten sukuelinten silpominen, sitten just nämä raiskausrangaistukset ja raiskauskulttuuri. Kolmassa Pohjois-Afrikan miehistä myöntää joskus raiskanneensa naisen ja näin poispäin. Mun ei pitänyt mennä tähän, mä oon puhunut tästä joskus aikaisemminkin, mutta tämä on ihan lyhyt tiedotus siitä, että islam ei ole lainkaan tämmöiseen eurooppalaiseen yhteiskuntaan sopiva. Ja tää on niinku ihan käsittämätöntä, että jos nämä suvakit niin sanotusti, nehän sanoo vastustavansa rasismia ja fasismia ja niin kun, hän nimenomaan kannattaa siis tämmöistä islamilaista fasismia. Tai ainakin suvaitsee sitä. Koska tämähän on nimenomaan tämmöinen fasistinen, tämä islamilainen maailmankuva ja politiikka ja sharia-laki, joka hyvin yksityiskohtaisesti säätelee ihmisten oikeuksia ja vapauksia. Nyt kun tämä islami on vähän käyty läpi, niin mä otan paljon tulearemman aiheen, ja se on tämä mitä toi marksilainen ajattelee. Mä löysin tämmöisen videopätkän tuolta YouTubesta, missä tämä marksilainen Slavoj Žižek, tämmöinen filosofia-ajattelija, jonkunlainen postmarksilainen pohdiskelija, oikein hyvä ajattelija, mutta on vaan poliittisesti väärää mieltä. Monista siis sillä on eri arvot kuin mulla esimerkiksi. Ja mutta se ei tarkoita, etteikö sillä olisi mielenkiintoisia näkökulmia. Niin se sanoi ihan tällä lailla, että kuulkaa, että ei näiden fasistien ja rasistien kanssa voi niin kuin väitellä. Että se otti niin kuin, sanoi näin, että mä sanon nyt kauhean asian. Ja ajatellaan, että mä olisin nyt tässä se lainausmerkeissä natsi, joka sanoo, että juutalaiset riistää saksalaisia ja jahtaa niiden naisia. Ja sitten tähän tulisi tämä suvakki paikalle, joka suoraan sanoisi näin, että sinä olet fasisti ja rasisti ja sinun kanssasi ei pidä puhua. Ja niin kuin ei lähde keskustelemaan sitä aiheesta ollenkaan. Slavoj Žižek piti katastrofaalisena sitä ajatusta, että jos tähän keskusteluun tulisi siinä tilanteessa sivusta tämmöinen akateeminen tyyppi, joka sanoo, että hetkinen, että niin kuin, voitaisiko tämä asiaa nyt vähän pohtia, että selvitetään, miten tämä asia on. Käydään tämä juttu läpi. Että onko todella nyt niin, että ihanko oikeasti siis juutalaiset varastaa saksalaisten naiset ja riistää niitä taloudellisesti. Niin se Slavoj just sanoi tässä näin, että jos katsotaan historiaa, niin hän sanoi näin, että se on toki normaalia siis niin kuin kanssakäymistä, tämmöinen parisuhde kanssakäyminen, mutta että se, että siis voidaanko, että jos katsotaan marksilaisessa näkökulmasta, mistä katsotaan näin, että pääoma aina riistää työntekijää, niin tästä asetelmasta katsoen, niin siis se, että riistikö juutalaiset tässä marksilaisessa mielessä saksalaisia viime vuosisadan alussa, niin vastaus tähän on, no oikeastaan kyllä, koska siellä oli paljon hyvin rikkaita juutalaisia pankkireita ja muita, ja
Ja siihen liittyy myös se, että tähän juutalaisvihan nousemiseen liittyy se, että Saksassa oli ollut erittäin vaikeita pankkikriisejä useampia, jossa moni saksalainen perheisä oli menettänyt koko omaisuutensa ja toimeentulonsa ja perheet on jäänyt heitteille ja tällä lailla. Eli tämä on niinku se näiden tulokulma tässä asiassa on se, että he ei voi lähteä keskustelemaan näistä aiheista, koska sieltä paljastuu semmoisia asioita, mitä he ei halua, että ihmiset tietää. Että he ei halua, heidän mielestään on tämmöistä niinku kiellettyä historiaa, kiellettyä faktoja, mitä ei saa tonkia eikä pönkiä, koska jos sitä tunkioa lähtee niinku kepin kanssa sörkkimään, niin siinä käy sikäli hullusti, että sieltä löytyykin semmoisia faktoja, jotka saattaa vähän niin kuin, jos ei oikeuttaa, niin tehdä joitakin tämmöisiä näkökulmia, mitä joskus on ollut, niin mitä nykyään tuomitaan täysin suorilta käsin just tästä marksilaisesta. Ei keskustella fasistien kanssa, ei keskustella rasistien kanssa. Niin tästä näkökulmasta katsoen, niin niin. Eli siis siellä on tämmöisiä asioita, mitä he ei halua, että ihmiset tietää, koska se voi tehdä joitakin näitä asioita ymmärrettäviksi. Vaikka ei niitä ehkä hyväksyiskään, mutta että tämä on myöskin siis, mä jatkan tässä nyt toiseen tulenarkaan aiheeseen, joka on siis se, että tässä ihan samassa niin kuin kategoriassa, että näitä asioita, mistä ei saa puhua, mistä ei saa keskustella eikä tutkia. Ja mä sanon uudestaan, tämänkin minä olen kuullut marksilaisen Slavoj Žižekin sanovan, joka varmasti ei ole mikään natsi tai isänmaallinen tai mitään muutakaan, vaan puhdas internationalisti. Mä oon toisessa haastattelussa nähnyt Slavoj Žižekin sanovan näin, että kun puhuttiin niin kuin tabuista, että islamilaisessa yhteiskunnassa on määrättyjä tabuja, mutta että itse asiassa eurooppalaissakin ja länsimaisessa kulttuurissakin on tabuja. Ja tästä Slavoj Žižek sanoi, että otetaanpa esimerkiksi nyt tämmöinen asia, että koetapas niin kuin edes hieman raaputtaa sitä pintaa, että kuoliko holokaustissa todella 6 miljoonaa juutalaista. Tästä ei saa todellakaan puhua. Tämä on täysin tabuaihe. Ja tämä on mun mielestä samasta syystä. Ja Slavoj Žižek sanoi, että kysytte sen verran, että oliko se todella 6 miljoonaa vai oliko se kenties sittenkin 3-4 miljoonaa. Niin tätäkään kysymystä ei saa esittää. Niitä faktoja ei saa kaivella. Ja tässä on mun mielestä rakenteena samanlainen systeemi, eli näitä asioita ei saa niinku tonkia. Tätä tunkio ei saa tonkia sen takia, että se ei kestä tarkastelua. Mä oon käynyt tämän aiheen, tämän nimenomaisen aiheen blogissani tarkemminkin läpi. Ja niin kun se on semmonen, mä sanon, että ne, jotka uskaltaa, niin tonkii sitä tunkioa. En mä voi tähän muut sanoa. Mut voin sanoa, että yllättyisesti siitä, mitä sieltä löytää. Että tässä on niin kuin tämmöisiä niin kuin, tämä on yksi tämmöinen niin kuin tavallaan poliittinen ja retorinen väline on siis tämä keskustelusta kieltäytyminen semmoisissa asioissa, missä tiedetään, että ollaan väärässä. Niin kun, ja se oma kanta ei kestä niin kun tarkastelua. Ja tämä on mun mielestä niin kun, tämä on se syy, minkä takia vasemmistolaisilta etenkään, mutta myös monilta muilta suvakeilta, näistä ihmistä ei saa mitään järkevää ulos näissä keskusteluissa, koska he tietää, että he ei voi keskustella näistä aiheista. Osa tietää, osa seuraa vaan sitä laumaa ja toistelee siis sen niin kuin oman sisäryhmän, joka tässä tapauksessa on suvakit, niin heidän niin kuin näitä dogmejaan tai tämmöisiä uskonkappaleita. Me uskomme, että ne on niin kuin uskonkappaleita tämmöisiä, että kaikki ihmiset ovat samanarvoisia, kaikki ihmiset ovat ja kaikki on vain yksi ihmislaji, ei ole ihmisrotuja, kaikki kulttuurit ovat samanarvoisia. Se on niin kuin tämmöistä toistelua. Että siellä on niin kuin periaatteessa tässä
määrätty älyhierarkia tässä niin kuin heidän väittelytyylissään. Eli siis siellä ylimmillä oksilla olevat ajattelijat, kuten esimerkiksi Slavoj Žižek, joka on tosi älykäs mies, siitä huolimatta, että se on marksilainen, niin se niin kuin näkee nämä epäjatkuvuuskohdat, nämä tämmöiset seikat siis siinä suvakkien repertuaarissa, jotka ei lainkaan kestä tarkastelua. Mutta hän ei puhu niistä pääsääntöisesti kenellekään. Ja jos puhuukin, niin puhuu hyvin valikoidulle sisäryhmälle. Ja sitten nämä muut toimii niin kuin, että hierarkian yläpäässä nämä asiat tiedetään, mutta siellä on valittu tämä strategia, että rasistien ja fasistien kanssa ei keskustella ja pelkästään leimataan. Ja sitten ne toteuttaa tätä, jolloin siellä alempana siinä hierarkiassa olevat ryhmät niin omaksuu niin kuin tavallaan kopioi sen käytösmallin. Että ahaa, fasistien ja rasistien kanssa ei keskustella, no eipä keskustella. Eli tässä on kuitenkin tämmöinen tiedon ja ymmärryksen hierarkia ihan selkeästi läsnä. Ja tällä tavalla se toimii. Ja tämmöistä ilmiöistä tässä on kysymys. Että näin. Että siis niin kuin mä voisin tietenkin nyt käydä tässä läpi näitä yksityiskohtia, että miten nämä niin kuin muut asiat oikeasti on. Mutta että mä kuitenkin mä itse tykkään tästä siis, miten tämä David Duke, nämä asiat on pukenut. Ja David Duke on siis tämmöinen entinen yhdysvaltalainen republikaanisenaattori. Ja sitä on hirveästi leimattu siitä, että se joskus nuorena, joskus 40 vuotta, 37 vuotta sitten oli vähän aikaa Ku Klux Klanissa nuorena miehenä ymmärtämättä oikeastaan mihin liittyy. Ja aina oli rauhanomaisuuden kannalla ja tällä lailla, koska ei ole kannattanut väkivaltaa eikä muuta. Mä sanon tämän vaan sen takia, että kun mä sanon nimen David Duke, niin ettei se niinku tavallaan, ette kuule joltakin muulta sitä, että sillä on tämmöinen tahra hänen historiassaan. Kuulette sen heti multa. Niin hänellä on tämmöinen niin kuin ajatus, joka on mun mielestä oikea. Ja se oikea ajatus on siis se, että kaikille kansoille olisi se oma isänmaa. Ja jokaisella kansalla on oikeus elää omalla laillaan niissä omissa isänmaissaan. Ja että pyrittäisiin nyt välttämään tämmöistä niinku liiallista niinku väestöjen sekoittumista, koska ne kulttuurit ei ole yhteen sopivia. Nämä ihmisryhmät muilta biologisilta ominaisuuksiltaakaan ei ole oikein yhteen sopivia, johon liittyy sitten nämä valitettavat asiat, jotka liittyy eri rotujen väliseen älykkyysosamääriin, että se ei kerta kaikkiaan vaan ole mahdollista, että esimerkiksi johonkin Suomen kaltaiseen maahan, missä älykkyysosamäärä on vähintään 100, ehkä 105 jopa, viimeisten tutkimusten mukaan, että tänne otettaisiin vaikkapa Australian aboriginaaleja, joiden älykkyysosamäärä on ehkä jopa alle 60. Tai ehkä myöskään sitten Saharan eteläpuolisen Afrikan väestö, jonka älykkyysosamäärä keskimäärin on alle 70. Niin tässä on nyt niin isot nämä erot, että nämä ei ole biologisia edellytyksiä pärjätä tässä yhteiskunnassa niin, että menestyisi riittävästi, että pystyisi integroitumaan siihen yhteiskuntaan. Eli mä tarkoitan sitä, että jos otetaan paljon ihmisiä, niin meillä tulee paljon ihmisiä tänne, jotka ei pärjää meidän kouluissa, jotka ei pääse meidän ammattiopistoihin, yliopistoihin, ellei niille tehdä jotain kiintiöitä, missä ne pääsee matalemmin pisteitä. Ja jotkut tietenkin pääsee, mutta mä puhun nyt siitä isosta massasta. Että jos sieltä otetaan 10 000, 100 000 miljoonaa ihmistä, niin joo, sieltä aina löytyy muutama ydinfyysikko joukosta, mutta siis iso osa siitä porukasta ei pärjää meidän yhteiskunnassa, joka on nykyään hyvin paljon perustuu tämmöiseen akateemiseen osaamiseen ja oppimiseen. Siis nykyään työllistyminen ja sitä kautta yhteiskuntaan sitoutuminen niin on kuitenkin, liittyy paitsi ahkeruuteen ja sisukkuuteen, siihen liittyy myös erittäin voimakkaasti tämä, että älykkyys. Et nykyään ajattelutyötä
yhä enemmän töistä on ajattelutyötä. Eli tätä mä tarkoitan tällä biologisella yhteensopimattomuudella. Niin ei tää tuota näille ihmisille onnellisuutta, että heidät otetaan yhteiskuntaan jäseniksi, jossa he jää tavallaan sinne semmoiseksi niin kuin alaluokaksi. Että se nimenomaan siis ruokkii semmoista katkeruutta ja ajatuksia siitä, että niin kuin tämä suomalainen väestö niin kuin rasistisesti syrjii heitä eikä anna heille mahdollisuuksia. Kun tosiasiassa kysymys on siitä, että no siis tätäkin voi olla, mutta kun tosiasiallisesti heillä ei ole myöskään edellytyksiä pärjätä suurimmalla osalla tästä porukasta, tai ainakin merkittävän suurella. Ja tässä ollaan vaikeiden niin kuin kysymysten äärellä, eikö heillekin ole parempi olla sellaisessa yhteiskunnassa, jossa taas se niin kuin yleinen älykkyystaso ja se yleinen sivistystaso vastaa sitä heidän kapasiteettiaan. Et ei se ole koskaan kiva olla missään porukas viimeisenä. Niin tää on niin kuin tämmönen pointti tässä, joka täytyy mainita. Että on kulttuurillista niin kuin yhteensopimattomuutta, on biologista yhteensopimattomuutta. Erittäin eriskummallistahan tässä koko kuviossa on siis se, että minkä takia ylipäänsä Euroopan unioni toimii tämmöisenä afrikkalaisten ja lähi-itäläisten jonkunlaisena hyysäyspaikkana. Niin koska siis eihän niin kuin joku Kiina, Kuwait, Saudi-Arabia, Katar, Japani, Koreat, ei nää ota mitään tämmöisiä ihme muslimihörhösiirtolaisia. Että mä sanoin aikaisemminkin, että Kiinassahan siis islam on tykkänään kielletty ja Japaniin ei oikeastaan käytännössä katsoen islamiuskoiset pääse lainkaan. Siinä on muutenkin niin vaikea päästä, että kansalaisilla on niin korkeat kansalaisuusvaatimukset ja tällä tavalla. Ja näin sen pitäisi olla Suomessakin. Näin sen olisi pitänyt olla Ruotsissa ja Englannissa ja Saksassa ja niin poispäin. Että nyt luodaan ylisukupolvisia ongelmia, jotka tulee olemaan vakavia. Ja ennen kaikkea minusta kaikkein katastrofaalisinta on se, että tässä ei ole yhtään voittajaa tässä keskustelussa. Eli iso osa näistä, jotka tulee, niin kuin mä sanoin näistä eri syistä, niin he ei kykene menestymään näissä meidän yhteiskunnissa. Ja samaan aikaan just, että oli se Manchesterin yliopiston tutkimus, siitä 18 vuotta kestänyt tutkimus tästä, että tämä monikulttuurisuus tekee kantaväestön onnettomammaksi. Ei hyvä. Eli kukaan ei voita, kaikki häviää. No kuka tässä sitten ehkä voittaa? No tässä voittaa siis oikeastaan ainoastaan siis määrätty osa kapitalisteista. Ja mä tarkoitan tällä siis semmoista suurpääomaa ja pääomaa, tämmöisiä yrityksiä ja korporaatioita, jotka hyötyy siitä, että tänne Eurooppaan tulee siis huonosti koulutettua ja osaamatonta väkeä, joka laitetaan kilpailemaan vastaavanlaisen niin kuin eurooppalaisen ryhmän kanssa, josta seuraa näiden alojen palkkojen lasku. Eli tässä niin kuin työnnetään tämmöiseen suorittavaan työhön, mikä itsessään siis arvostan paljon siis suorittavaa työtä. Mutta että niin kun, ne ei sinänsä vaadi siis, ne vaatii sinänsä sisua ja osaamista, mutta ei niin paljon koulutusta. Ja että puhutaan vaikkapa sitten, no joo, kaikki tämmönen rekanajo ja rakennustyö ja sitten on niin kuin paljon tämmöisiä fyysisiä ammatteja. Ja no siivouksessahan nämä on niin kuin tosi yliedustettuna nämä kaikki maahanmuuttajat. Mutta siis se, että
ketkä tästä hyötyy, niin on ne, jotka hyötyy siitä, että tämmöisillä aloilla palkat poljetaan sitä kautta, että työmarkkinoille tulvii hirveästi työvoiman tarjontaa. Saadaan palkat alas. Ne, jotka tästä hyötyy, ne hyötyy tästä yhtälöstä. Aika monet muut sitten oikeastaan ei hyödy. Et jos katsotaan kokonaisuutta, että onnettomuus lisääntyy, turvattomuus lisääntyy, iso osa näistä tulijoista ei mene töihin, yhteiskunnan nämä sosiaalimaksut lisääntyy, verot nousee, joudutaan leikkaamaan palveluja kantaväestöltä, koulutusmahdollisuudet huononee kantaväestöltä sen takia, että kun tuodaan näitä osaamattomia, kielitaidottomia, lukutaidottomia muukalaisia koululuokkiin, niin opettajat ei pysty yhtä tehokkaasti opettamaan enää kantaväestön lapsia. Eli siis häviäjiä on ihan valtavasti tässä. Ja voittajia on ihan minuskuulinen määrä. Että on ihan niin kuin katastrofipolitiikkaa. Tästä hyötyy siis niin kuin tavallaan pääoman määrätty segmentti. Muut ei. Ja jopa tämä pääoman määrätty segmentti niin tulee kärsimään näistä sivuvaikutuksista, jotka tähän koko kehitykseen liittyy. No nyt sitten se toinen puoli tässä on siis se, että tässä tavallaan niin sanotusti vasemmistosuvakit myöskin saa tahtonsa läpi, niin he tavallaan voittaa poliittisesti. Mutta mitä he voittaa todellisuudessa? He voittaa sen, että tämä niin kun etninen vastakkainasettelu kaikista ongelmista johtuen niin, kiihtyy yhteiskunnassa voimakkaasti. Ja jo aikaisemmin tänne tulleet niin kun valtaväestöstä poikkeavat etniset ryhmät niin joutuu siis valtaväestön niin kun ärtymyksen kohteeksi. Eli aikaisemmin tulleet kärsii siitä. Jotka on just monesti näitä, jotka on sitten äänestänyt näitä vasemmistopuolueita. Ja sitten nämä tulijat ei ole tervetulleita. He kärsii siinä. Tulee tätä yhteiskunnallista vastakkainasettelua. Tulee riitoja. Vasemmistoa aletaan vihata, koska se katsotaan niin kuin umpisyypääksi tähän kehitykseen, mitä valtaväestö ei tahdo. Vasemmisto menettää kannatustaan. Se menettää kantaväestö, niin kuin ei halua enää äänestää vasemmistoa. Ja siitä tulee tämmöinen sit pikkuhiljaa tämmöinen ulkomaalaisten tai maahanmuuttajien liike. Sitten niin se on muuttumassa tämmöiseksi etniseksi etujärjestöksi. Tai eri vähemmistöetnisyyksien etujärjestöksi. Ja tähän liittyy isoja ongelmia, siis tähän kehitykseen, että jos se jatkuu niin kuin tämmöisenä villinä, niin USAssa on just se, että siellä on 11 miljoonaa laitonta siirtolaista USAssa tällä hetkellä. Niin jos näille annetaan äänioikeus, niin ne USA kaikki äänestää demokraatteja. Sen takia, että demokraatit antaa näille lisää oikeuksia näille, jotka on laittomasti tullut sinne. Antaa niin kuin äänestysoikeuksia, kansalaisuuksia, sosiaaliturvaa ja näin poispäin. Eli ne äänestää sen niin kuin tavallaan tämmöisen internationalistisen sosialismin puolesta. Ja USA alkaa niin kuin lähestyä sitä pistettä jo, että jos siellä tämä kehitys edelleen etenee, että sinne koko ajan niin kuin haalitaan ties mistä ulkomailta lisää tätä demokraattisen puolueen äänestäjiä, niin republikaanit ei enää voi voittaa. Mikä tarkoittaa siis sitä, että niin kuin USA alkaa kaatua vasemmalle. Sitä alkaa tulla tämmöinen vasemmisto-internationalistinen valtio. Eli siellä on tällä eurooppalaisväestöllä ja sitten muutenkin tämmöistä pientä valtioa kannattavalla porukalla, niin niillä on aika helvetin kova kiire saada se tilanne haltuun. Koska muuten peli on menetetty. Ja sitä ei kukaan sitten pysty sanomaan tässä vaiheessa, mitä se tarkoittaa USAssa, jos se tosiaan rupeaa menemään sosialismia kohti. Koska siellä on isoja ja vahvoja ryhmiä kuitenkin, jotka ei missään tapauksessa halua sitä. Ja siellä on niin kuin kaiken näköisen vastakkainasettelu ja konfliktin siemenet kyllä ihan valmiina. No joo, tässä on nyt eräitä näkökulmia tästä aihepiiristä.
Mä nyt tässä ehkä toistinkin joitain asioita, mä joskus aikaisemminkin sanonut. Ehkä siltä ei voida aina välttyä. Ja kyllä mä niin kuin näen, että tavallaan niin kuin nyt kun ajatellaan Suomeakin, että kun vihreät on saanut hirveästi kannatusta tällä tavalla näin, niin kyllä se on niin kuin lyhyessä hirressä se homma heilläkin, että he saa nyt sitä moraalista kannatusta ihmisiltä, kunnes sitten se todellisuus paljastuu. Että niitä ongelmia tulee. Että mitä enemmän otetaan muuttajia, sitä enemmän tulee ongelmia, sitä enemmän tulee pahoinvointia, sitä enemmän tulee vastakkainasettelua. Ja jossain vaiheessa tämä niinku tämmöinen löysä moraalipuhe, millä tällä hetkellä niinku haalitaan näitä äänestäjiä puolustamaan niin sanotusti ihmisoikeuksia. Ihmisoikeuksia siis siinä mielessä, että kaikilla afrikkalaisilla on oikeus tulla Suomeen ja ruveta äänestämään täällä ja vaatia sosiaaliturvaa, joka on ihan täysin käsittämätön ajatus. Mutta tämä on nyt tällä hetkellä tämä kuulostaa moraalisesti hyvältä ja tämä on tämmöistä kristiuskoa, tämä on tämmöistä marksilaisuutta, että rakasta lähimmäistäsi ja anna vihollisesi lyödä itseäsi niin monta kertaa kuin hän haluaa. Ja tämä kuulostaa ihan kivalta siihen saakka, kunnes se vihollinen rupeaa lyömään sua. Et kuinka monta kertaa ne sitten todellisuudessa kääntää sitä poskea, kun ne tajuu, että mikä on homman nimi, niin siinä voi aika jossain vaiheessa ne reaktiot muuttuu. Ja tämmöinen ihan selkeä aspekti tässä on, että tämä on hirveän lyhytnäköistä tämmöinen suvakkien politiikka, koska se johtaa kuitenkin jollain aikavälillä siihen, että heidän niin kuin nyt se kannatus, minkä he nyt saa, niin he tulee menettämään sen ja paljon lisää. Että niin kauan ne voi leikkiä niin kuin maailman pelastajia, kun sitä siirtolaisväestöä on riittävän vähän ja niitä ongelmia on riittävän vähän. Mutta se peli kyllä päättyy sitten siinä vaiheessa. Ootellaan vaan, kun Suomessakin tulee näitä terroriskuja ja muuta, niin ihmiset yksi kerrallaan sitten käy heräilee siihen, mikä on meininki. Ettei tämä ehkä olekaan niin siistiä. Ja ehkä kaikki kulttuurit ei olekaan ihan sama-arvoisia. No joo. Eiköhän tässä ole tälle päivälle tullut Susanna Radioon. Tämmöisen oli tänään mielessä. En ole hirveästi viittänyt tänään lukea uutisia, kun tulee aina niin pahalle päälle, niin vähän ihan tietoisesti vältellyt. No niin, katsotaan mitä tästä tulee tästä latauksesta. Moikka!